Oletko sinä Lahdesta tai Lahden seudulta ja oletko sinä kiinnostunut pöytäroolipeleistä? Lahdessa toimii Lahden roolipelaajat ry, yhdistys, jonka ideana on kehittää paikallista roolipelitoimintaa ja roolipelikulttuuria. Tavoitteena on luoda matalan kynnyksen yhteisö, jossa ihmiset pääsee pelaamaan, pääsee jakaa kokemuksiaan, pääsee kehittää itseään niin pelijohtajana kuin pelaajana erilaisten roolipelien tiimoilta. Lahden roolipelaajat järjestää erinäköistä toimintaa tällä alueella. Meillä on miittejä, meillä on pelisessioita, meillä on uusien systeemien kokeiluja, pelijohtajan kahvitteluja, pelaajapiknikkejä ollut ja jäsentapahtumia. Live-juttujen lisäksi ollaan aktiivisia myös Discordissa. Siellä höpistään roolipeleistä ja lautapeleistä ynnä muista aiheista ja vähän aiheiden vierestä. Ja Discordi on Lahden roolipelaajien virallinen tiedotuskanava. Kaikessa Lahden roolipelaajien toiminnassa niin noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita. Yhdistys jatkuvasti kehittää omaa toimintaansa, että jos sulla on hyviä ideoita, niin ehdottomasti ota yhteyttä ja ideoidaan ja katsotaan mitä saadaan aikaan. Avoimeen toimintaan osallistuminen on täysin ilmaista, maksutonta, eikä vaadi yhdistyksen jäsenyyttä, mutta jos yhdistyksen jäseniksi liittyy, niin luonnollisesti sitten tarjotaan vähän lisäjuttuja, esimerkiksi jäsentapahtumaan voi osallistua. Mun mielestä tämä porukka on aivan todella hyvä. Tykkään tosi paljon näistä tyypeistä, olen löytänyt sieltä itselle kavereita, niin ihan vaan hengailuun ja höpöttämiseen, kuin myös sitten peliseuraa roolipelihommiin. Jos kiinnostaa, niin netistä löytyy lahdenroolipelaajat.fi ja sieltä löytyy sitten infot, mistä pääsee Discordiin ja pystyy liittyä jäseneksi jne ja kaikki muut tiedot. Ja sitten meidät löytää myös somesta Lahden roolipelaajat nimimerkillä Instassa ja Threadsissa. Tervetuloa vaan mukaan Lahden roolipelaajien toimintaan. Toivottavasti nähdään ja törmäillään niissä merkeissä myöskin.